ihan myräkkä. Myräkkähän tuli tässä myrsky selvä. Eli se kissa paine. Ilma. Tuu sisään sieltä. Tulee. Ilma, tule. Tule. Ilma. Ei se uskalla, kun tuulaa niin kovasti. Näinkö tässä joutuu? Käytkö takaisin? Ei hyvä päivä. Yritetään uudestaan nyt sitä postia. Hermune on keli. Ei sataa lunta, mutta tuuloa kyllä mennään silmät päästä lähtee. Postilaatikkokin on auki. Onko siellä vettä? Oh, miten nää saa kannettua? Mitkäs täällä? Myrskys liimassa. Varmaan tässä iltapäivällä on kovin huomioon. Sitten täällä tuulo on kyllä ihan tarpeeksi nyt. Sisähommien loppupäivä. Sitten nuo tuiskut pitää varmaan vettä, mutta... Joo, palataan asiaan. Eikö morjesta?